ne raamit tälle työturvallisuudelle tulee lainsäädännöstä ja sitten niiltä työntilaajilta. Tieliikennelaki määrittelee tiellä tehtävistä töistä, työturvallisuuslaki, työnantajan velvollisuudet ja muut asetukset ja määräykset, mitä lainsäädännöstä löytyy. No, käytännössä se on ensisijaisesti sitä, että mikä Destian mielestä on se turvallinen tapa tehdä tätä työtä. Ja siitä tulee sitten niitä omia vaatimuksia meidän varoitusvaatetukselle ja sitten näille käytettäville suojaimille. Työmaaperehdytys VT5:llä tarkoittaa sitä, että jokainen työntekijä, joka meille tulee sitten töihin tänne, oli se oma työntekijä tai alihankkijan työntekijä, niin käy semmoisen 10 minuutista puoleen tuntiin kestävän perehdytyksen läpi, jossa käydään työmaata koskevat niin kuin perusseikat. Käydään turvallisuusasiat totta kai niin kuin suuressa roolissa läpi siellä ja sitten paneudutaan siellä mahdollisesti niin kuin jokaisen työvaiheen ja muun sitten tämmöiseen erikoisempaan. Että jos on jotakin korkealla työskentelyä tai muuta, niin käydään niihinkin sitten semmoinen yleispätevä ohjeistus läpi, että kuinka toimitaan missäkin tilanteessa. Meidän verkkoperehdytys on tarkoitettu kaikille Destian työmailla työskenteleville, meidän alihankkijoille, meidän omalle väelle. Ja se on semmoinen perusperehdytys, missä kerrotaan, mikä tämä meidän tapa tehdä tätä työtä turvallisesti on. Verkkoperehdytyksessä on tietysti se hyvä, että kaikki saa samantasoisen perehdytyksen. Sitten tämä työturvallisuuden seuranta täällä työmaalla, niin se on meidän työjohdon tehtävä. Paikallinen työjohto valvoo jatkuvasti työmaan tekemisiä, turvallista toimintaa. Sitten meillä tehdään viikoittaisia tarkastuksia. Meillä tehdään koneille tarkastuksia silloin, kun ne tulee työmaalle. Ja nämä tehdään dokumentoidusti. Eli meillä on aina niin kuin kirjallista dokumenttia siitä, että valvonta on suoritettu ja mitä siellä valvonnassa on havaittu. Turvallisuusjohtamissa on haasteensa tietysti, mutta meillä on Destiassa panostettu viime vuosina aika paljonkin siihen, että meidän sähköinen tiedonkeruu ja toisaalta myöskin automaattinen tiedonkeruu helpottaa sitä dokumentointia. Ja esimerkiksi viikkotarkastukset voidaan tehdä kännykkää tai tablettia käyttäen ja silloin jää sitä toimistotyötä vähemmälle, koska se dokumentti saadaan heti, kun tieto kirjataan sinne järjestelmään. Tuo tapaturmatajuuskehitys, siihen on varmasti monia syitä. Yksi on tietysti se, että nämä pätevyydet ja yleisperehdytykset on yleistynyt. Kaikki urakoitsijat käyttää niitä. Sitten meidän yhteistyö meidän turvallisuusasiantuntijoiden kanssa ja viestintäapuna siinä niin on avustanut tämän kehityksen paranemisessa ja turvallisuus kehittyy koko ajan.